20. päivä toukokuuta oli Ahlosissa niin runsaasti tapahtumia, että piti vanteet soikeina pyöräillä pitkin kyläraittia, jotta ehti kaikkiin tapahtumiin. Miksi seurakunta nyt tarjoaa kahvia? Me vietämme reformaation merkkivuotta, eli Lutherin teeseistä tulee syksyllä 500 vuotta. Ja sitten me haluamme tällä kohdata myös ihmisiä ja kutsua helatorstain keskiaikaisiin messuun ja markkinoille tuonne Pihlaaman kirkon ympäristöön helatorstaina kello 10 ja siitä eteenpäin. Kahville pojat, tai teelle, tai mehulle. Kato, se on hyvä mainos, on ollut hyviä tapahtumia. Pentti on kiertänyt kaikki kylän tapahtumat. Mikä kukka toi on? Maljaköynnys. Mikä? Maljaköynnys. Maljaköynnys. Oletko sä, Julle, tehnyt itse nämä kiulut vai onko tämä vanha kiulu? Mikä sä oot entis? Mä jouduin sen maalaa sen tähden, kun siinä oli vihreätä. Ja se oli niin syvällä, kun mä yritin hioa, että ei sitä saanut. Mä olisin jättänyt se semmoisen ja sitten kun tuossa rotat tuosta mennyt sisälle. Joo. Ja se oli se mäntä, sitten se oli syöty ihan se aliosa ja ei siitä ollut enää mitään. Joo. Mä otin nämä pois ja maalasin nämä vanteet. Millainen Ahlonen on tänä päivänä verrattuna siihen, kun sä oot ollut lapsi? Joo, kyllä se on muuttunut niin paljon, että ei ollut teitä auki eikä mitään. Se oli ihan sitä tuolta korvesta, kun kulkin. Meni paljon enemmän aikaa siihen menoon ja tuohon. Meinaa, kun tuolta lähti, kun oli yli 5 kilometriä matkaa, niin se oli kova talkoa, kun sieltä tuli umpihanki. Ei avattu teitä silloin. Kummallakin puolella tieltä oli pinta-aita, sellainen riukuaita. Joo. Ja sitten kun se tuiskasi täyteen, niin siellä oltiin aika korkein. Joo. Kato, kun ei hevosetkaan viittinyt romppiin, mentiin meiltäkin sinne rantatien varttiin, Lannetyö. Joo. Siinä vietiin maidokki ja voi voi kyllä. Silloin kun alettiin sitä kesällä alettiin maitoa, mutta sitten vietiin tuonne rantatien varteen, että sen pääsi talvellakin. Mä muistan, kun mä olin... Kuka se oli, kun oli kipeänä ja rantasarkka tuli kävelle meille sitten, kun ei päässyt autoon hakemaan ja sanoi, että tullut, että tulet huomenaamusti ja kyllä haluaa siellä toinen nyt tänään, mutta tuu huomenaamusti maitoautoon. Ja no, mä menin ja Lehdonpaavu oli sit kuski ja mentiin tuon Pohjasahaan ja siellä oli aina 2 kannua siellä Rerkillä lavalla. Mutta sinä aamuna niin sattui olemaan 3. Ja 2 kertaa kolahti, niin silloin Paavo lähti ja mä jäin siihen lavalle sen pienemmän kannun kanssa, kun se oli vaan 15 litran kannu. Niin mä istuin siinä, mä ajattelin, että kyllä se sitten huomaa, kun ei kuulisi lainkaan, kun se pääsee pohjaan koulutaan, kun seuraava etappi oli siinä. Sitten se tulee muihin miehinä ja ajoi vähän sivutte. En ollut tietääkseni. Sitten se pysäsi. Sitten se tuli oikein uusi autosta. Sanoin, että oletko sä vallan jäätynyt, kun sä olet ihan paikallas. Mä sanoin vähemmästäkin, kun tuo 18 sitten pakkasta. Mä istun kannu päällä lämmitä sitä. Kaksi pekoniiriä. Nyt soitetaan lisää pekoneita. Lisää pekonia tuonne. Milläs hampurilaiset on mennyt kaupaksi? Tosi hyvin itse asiassa. Voisi olla. Kauhean kiire koko aika. Oletteko ihan itse leipon tehnyt? No, me tehtiin eilen Jennenkaan noi pihvit ja noi hampurilaiset on valmiit, mutta onks jotkut käynyt? Äiti tekee eilen pekonia. Oikein, se on vesi pienellä. Aiotko ostaa? Totta kai. Ja 2 vielä. Onks nyt sitten Ahlosten kesä avattu? No, näyttää silleen, että nyt on. Kesä tuli. Käytkö joka lauantai kesä siinä Ahlosten torilla? No ei nyt ihan joka lauantai, mutta 90. Tämä on niin kuin tämmöinen kesäparatiisi.